hello, se on Emma Kaala Punaiselta. Mä oon tullut themanainen.kanavatilaukseen, jotta et missään niitä haasteita, koska tänään mennään taas kilpailuun. Nää on vastaa tai poistu. Eli mä kysyn kysymyksiä, artisti vastaa kysymyksiä, jos ei pysty vastaa kysymyksiä, lähtee pois. Nyt mennään! Nää kysymykset vaikenee siis sitä mukaan, kun mennään eteenpäin. Ensimmäinen kysymys. Mikä on sun lempinimi? Nepu. Mikä on sun lapsuuden lemmikin nimi? En kerro. Oh, ei! Sit se menee siinä! Mikä on lempikukkasi? Ruusu. Suosikkinäyttelijä? Scarlett Johansson. Montako tyynyä sängystäsi löytyy? 4. Mainitsin kuin epäterveellinen elämäntapasi? Stressaaminen. Romanttisin teko, mitä sulle on tehty? Kaikenlaiset yllätykset, en lähde lajittelemaan. Oletko kolaroinut autoa? Kyllä. Minne? Ja toisen auton perään, ihan pienesti. Mitä fiittauskeikkaa kadut? JVG-jätket, onneksi olkoon ensinnäkin eniten Emma-ehdokkuuksia tänä vuonna, eikö näin? Kiitos paljon. Kiitos. Mikä on teille tärkein kategoria tänä vuonna viedä kotiin? Vuoden biisi olisi kiva saada. Lähdetään helpoilla. Mistä oot kotosi? Oulun kylä. Ootko naivi? Eh. Lempivärisi? Punainen. Kouluaine, mistä sait hylätyn? En mistään. Eka biisi, joka soi radiossa? Häissä. Odoin lempinimi, mikä sulla on? Coachi. Mikä on pahin paikka, mihin oot sammunut? Vessan lattia. Odoin paikka, missä oot ollut alasti? Miten rentoudut, kun olet rauhoitunut? Makaan. Paras oma biisi? Ylisusta. Missä yrityksessä haluaisit olla töissä? Ihan sairaan vaikee. En mä tiedä, jossain kivassa kahvilassa. Mikä oli sun eka keikkapaikka? Mun ala-aste. Mikä oli sun ekan bändis nimi? Beat Bang. Menikö insti läpi ykkösellä? Meni. Hirvein keikka muistosi. Mitä haluat saavuttaa elämälläsi? Rakkautta ja rauhaa. Jos saisit ilmaiset lennot huomiselle, minne matkustaisit? Costa Ricalle. Mikä on ensimmäinen asia, minkä teet herättyäsi, kun otat kännykän käteen? Katon kova mainos. No niin, pitäisikö miehen aina maksaa treffeille ruokalasku? Herrasmies maksaa aina, eli joo. Mikä on pelottavia asia, minkä olet koskaan tehnyt? Kivennyt täpätäyden Hartwall Arenan lavalle. Mikä on sulle dealbreaker? Vesala, ihana nähdä sua kanssa täällä punaisella matolla. Muutama ehokkuus on tälle illalle, sen lisäksi uutta musiikkia nyt myös luvassa. Minkälaista Vesalaa ihmisten on lupa odottaa? Se on semmonen prosessilevy mun tällaisista kriisivuosista. Mä oon mennyt vähän maailmalla siellä, missä sun sattuu ja kodit on vaihtunut ja elämäntilanteet muuttunut. Mulla on varmaan sellainen luotaaminen niin kuin edes ja taakse. Vesala, unelmien ja lomakohde. Karibia. Kummalle puolelle levität levitteen näkkäriä syödessä? Reikäpuolelle. Ilman partaa vai parralla? Parralla. Milloin viimeksi itkit? Tänään. Kun oot surullinen, haluatko enemmän omaa aikaa vai huomiota? Omaa aikaa. Oudoin lempinimi, mikä sulla on? Vesku. Löysitkö enemmän lasta vai vanhusta? Paikan päällä. Gazellit, te olette ainoat artistit ikinä, jotka on tähän mennessä pelannut läpi meidän vastaat tai poistukilpailun. Sillä mä ajattelin, että olisi hauskaa, että otatte nyt tämmöisen Hall of Fame-kierroksen. Mä kysyn vaan kaikilta yhden vaikean kysymyksen. Minkä ikäisenä joit ensimmäisen kerran alkoholia? 12. Radiosoitossa oleva biisi, jonka poistaisit soitosta. Siis niinku meidän omista biiseistä vai? Mä käyn hitaalla. Otetaan se ohilyöntinä. Hätis, mikä on elämän tarkoitus? Naattia, naattia. Drumin tatuointi, minkä olet nähnyt? Hätiksen se saksalainen ukko. 3/4, 75%. Hyvä onnistumisprosentti, Gazellit, loistavaa gaalaa. Montako tuntia nukut keskimäärin yössä? 7. Sushi vai pizza? Sushi. Uskotko karmaa? En sellaisena kuin ihmiset sen ehkä useimmiten ymmärtää. Mikä on oudoin asia kotipaikkakunnaltasi? Kotipaikkakunnaltani Helsingistä, no Kontula. Ootko joskus kolaroinut autoa? Ei voi sanoa kolariksi. Pieni bumpi. Paras neuvo, jonka olet saanut elämässä? En mä tiedä. Gettomasa, Emma Kaalassa 2020. Ihan käsittämätön vastaanotto ollut biisille ja musiikille, joka näkyy nyt myös sit palkintokaalassakin. Siis huikein monta kategoriaa, missä tänään ehdolla. Mikä on ollut sulle tärkein kategoria, olisi niinku voittaa? Hip-hop-kategoria on tärkein, muille ei ole niin väliä. Äijä on todella skarpin näköisenä tänään. Siis onks ihan niinku päälle tailoroitu puku? Kyllä on ensimmäistä kertaa. Kiitos kysymässä, kiitos että huomioit. Just äsken kävin tuoreena hakemassa. Ootko valmis kilpailemaan meidän vastaan tai poistu kilpailussa? Mennään. Mistä oot kotosi? Kortepoja. Mikä oli sun lapsuuden lemmikin nimi?
Naatti. Kummalle puolelle levität levitteen näkkäriä syödessä? Sileelle. Paras piirre ihanne kumppanissa? Antaa mua olla rauhassa. Paljon sun asunnossa on neliöitä? 70. Oudoin WhatsApp-ryhmän nimi, jos olet mukana? En käytä WhatsAppia. Paljon sulla on opintolainaa? Ehkä 8-9 tonnia. Elämän tarkoitus? Mietin vieläkin sitä. Huono joululahja, minkä oot saanut? Ai vitsi. Ei, nyt meni. Kolme tärkeitä asiaa elämässä. Koti ja musiikki ja ruoka. Miten rentoudut, kun olet rauhaton? Mä juokaan. Missä yrityksessä haluaisit olla töissä? Evelina Music Oy. Mikä oli sun eka keikkapaikka? Porin Club Cabaret. Mikä oli sun eka keikkapaikka, mitä sä olit katsomassa? Harvel Areenalla. Ketä? Anastasia. Mikä oli sun fiilis, kun sä tapasit mut eka kerran? Mä olin silleen, että who that ginger? Oudoin DM viesti, jonka oot saanut. Mun Dolan tatskasta kyseltiin pari päivää sitten. Miten kuvailisit itseäsi yhdellä lauseella? Mä jees. Paljonko sulle maksettiin viime vuoden teostoja? En edes tiedä. Tää on rajamallin ratkaisu. Mä otan 9.5 tästä. Huikea suoritus, Severina. No niin, Mestoilla Sanni trippialbumilla upea vastaanotto ja koko oikeastaan niinku rundilla, ja se on nyt kiteytynyt siihen näihin kaikkiin Emma-ehdokkuuksiin. Millä fiiliksi Tanilla Kaalassa? No ihan superhyvä fiilis, ei osaa muuta sanaa. Okei, no sitä varten mä olen täällä pilaamassa sen tunnelman. No niin, ensimmäinen kysymys. Suosikki näyttelijäsi? En mä voi vielä jäätyä. Kauhistus. Leonardo DiCaprio, mä sanoin. Lempikoirarotu. Gosling. Bernhardilain, ei oo. Käteinen vai kortti? Mikä käteinen vai kortti? Kerro joku vitsi. Elastinen. Laitko ensiksi kulhoon maidon vai murot syödessäsi muroja? Murot. Oletko naivi? Olen. Unelmien keikkapaikka? Hartwall Arena. Paras piirre ihanne kumppanissa? Luottamus. Paljon sun asunnossa on neliöitä? Pari sataa. Lempi perheenjäsenesi? Pakko sanoa vaimo. Oudoin DM-viesti, jonka oot saanut? Semmosia, mistä ei saa mitään selvää. Jotain scrubbity herbity. Huonoin syntymäpäivälahja, minkä oot saanut? Aina noi pehmeät paketit. Kenen Emma Gaalassa tapaamasi artistin kanssa haluaisit päätyä jatkoille? Mitä säilytät sänkysi alla? En mitään, koska mulla on sellainen futoni. Mistä inspiroidut? Naisista. Eläisitkö ennemmin ilman suuta vai silmiä? Suuta. Jos mä sanoisin, että sun koko tähän asti elämä on ollut unta, haluaisitko herätä? En Jos olisit olla päivän ajan Yhdysvaltojen presidentti, mitä tekisit? Sallisin marihuanan ja kaikki tasa-arvoa avioliitot. Rumi tatuointi, minkä oot nähnyt? No yhden mun ystävän sellainen kylkitatuointi. Kenen Emma Gaalassa tapaamasi artistin palkkamurhasta olisit valmis maksamaan? Kiitos. Paikan päälle Kisu, yksi Suomen menestyneimpiä pop-artisteja, 11 Emman voitolla tänäkin vuonna Gaalassa, viime vuonna uuden albumin uuden tulemisen jälkeen 5 ehdokkuuden kanssa. Vieläks tätä tilaisuutta ja noita kategorioita ja palkintoja jännittää samalla tavalla? Mä jännitän eniten se pettymys, jos ei voita. Mut sä voit mennä kotiin sun 11 Emman pariin niinku, ja tänään ehkä esitellä niille uuden. Ei se riitä, kun mä haluan ne kaikki. No niin, tänään uusia Emmoja, siis vanhoja Emmoja kaveriksi. Nyt vastaa tai poistu haaste. Lempikouluaineesi? Musiikki. Oudoin asia, mitä olet syönyt? Semmoisen yhden piirakan. Vahingossa söin sen paperin sieltä. Mitä tekisit, jos saisit nyt 1000 euroa käyttöösi? Haluaisin laaserit meidän esitykseen. Jos saisit olla päivän ajan Suomen presidentti, mitä tekisit? Enemmän palkkaa sairaanhoitajille ja varhaiskasvatuksen niille hoitajille. Valmis poliitikko. Paras iskurepliikkisi? Vau. Wow. Lempi perheenjäsenesi? Aviemies ja lapsi! Sääntöjen päälle! Jos me kuunnellaan tos hidastus, siinä tuli 2! Aviemies ja lapsi! Isu, kiitoksia Janneilla Gaalaa. Mikä on lempikukkasi? Orvokki. Eka kesätyöpaikkasi? Jäätelmyyjä. Luetko usein horoskooppeja? Luen. Uskotko niihin? Kyllä. Milloin ja miksi huusit viimeksi täysiä? Keikalla, Dermot Kennedyn keikalla. Yläasteen päättötodistuksen keskiarvo? 9,2. Herra Jumala! Milloin on viimeksi alkoholia? Eilen. Luopuisitko enemmän faneistasi vai musiikistasi? Faneista. Suomen kaupunki, joka poistaisi kartalta ihmisineen? Apua, Pori.
Yes, terveiset Köpille. Miten olet käyttänyt julkistatustasi hyödyksesi? Saamalla ilmaisia kuteita. Minkä ikäisenä menetit neitsyytesi? 25. Joo! Kaikki kysymyksiä on vastattu. Kiitoksia tästä videosta. Paina kanavan tilanteen. Tykkää tästä videosta. Nähdään ensi videoparissa. Onnea teille Emma Gaalaan.